viivaisesti hakemaan ratkaisua ja Ingves on kyllä ollut tänään hyvällä rakutellaan tällä Ingvesin osumalla. Ingves joka... Kyllä tämä peli saa aivan muut. Ei ollut tarpeen röy. Tosi hyvin Ingves taas haastaa ja ajaa sisään. Ja... Tämän jälkeen IFK on... IFK Luotsi, Pekka Lyyski. Ves. Vastaa Sakmania ja kone Hietasta pääseekin ohi, keskittää maalin etäällä. Saman tien tulee maaliin ja maalin tekijänä on Niigl hereillä ja survoo pallon verkkoon. Kyllä tämä peli saa aivan muut. Meillä on ollut aika työköyhää, kun nyt tulee keski. Peräti 10 eri kansalaisuutta löytyy. IFK miehistössä, kun Ingves nyt pääsee Lindbergin virheestä hyökkäykseen. Ingves pitää palloa, pelaa. Ei ollut tarpeen röyhkiä, tarpeeksi. Tosain Ricketts pääsi laukomaan. 4 maalia Ricketts tällä kaudella. Tullaan siinä Traffordin toimesta katkaisemaan. Ingves taistelee, Ingves tavoitellaan omia kuitenkin väliin. Sitten löytyy Ingves. Lähtee Ingves haastamaan. Kyllä lähtee. Hyvin tulee nyt Ingves. Oikea laittaa pitkin. Sitten vedetään. Ian Strandvall jälleen tulee antamaan. Tässä vielä tilanne uudestaan. Ups. Hyvä haasto siinä Ingvesiltä. Selvä tapaus. Varmasti sama tyylinen ratkaisussa. Sitten Karlsson. Saa pelattua Ingvesille. Ingves suojaa hyvin palloa ahtaassa paikka. Boksiin ja sitten pääseekö siinä on päästä Kruborovic. Sieltä tulee! Wilhelm Ingves! Ensimmäistä kertaa tällä kaudella avauksessa ja saman tien osuu. Tarkutellaan täällä Ingvesin osumalla. Ingves joka... Ingves ja tavoitellaan jälleen. Ingves saakin entisen sitä peliä. 72 minuuttia on kellossa. Maalille tulee hyvin siinä paikka! Tilanteen Kruborovic. Kruborovicin hyvä avaus. Ingves tulee vasenta laittaa pitkin. Maalilla olisi Okoduka. Mitä tekee Ingves? Ingves hakee maalille! Oli ensin omasta jalasta ja tässä. Katsokaa mikä esityä. Siinä Okoduka ei kuitenkaan aivan saa ohjattua palloa maaliin. Tosi hyvin Ingves taas haastaa ja ajaa sisään. Ja... Rikkaamman hyvä avaus siihen Okodukalle. Sitten Okoduka syöttö. Ingves on puolittaessa läpi ja se on upea! Kruborovicin millin tarkka syöttö. Saa hyvin juoksuu pallo ja suora laukaus Korhoselta. Rakutellaan täällä Ingvesin osumalla. Ingves joka... Tiukan toppari pari Lindberg-Aho ollut juuri ongelmissa.